Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And we are welcoming all of you into our meditation work for today. This is the day of the full moon. It's going to be in 1.5 hours. And it is going to be a special full moon, as many people are saying. Toivotamme teidät sydämellisesti tervetuloa tähän aamuiseen mietiskelyyn ja täyden kuun mietiskelyyn, joka on noin 1,5 tunnin päästä. It is called, if you look the internet, it is called with so fancy name, let me see, the blood wolf, yes, super blood wolf full moon. Yes, a very long name, and is coming from different traditions. So the blood means that the shadow of the earth is coloring in some of the places the face of the moon. Eli tuota täyttä kuuta kutsutaan nyt superveri susi täydeksi kuuksi, eli todella pitkä ihmeellinen nimi ja tulee eri traditioista. This wolf moon is, full moon is coming, or wolf moon is coming from the native tradition that is related to their astrology. Ja tuo susikuu tulee alkuperäiskansojen astrologian mukaisesti. But we can think about the symbolism very soon, mutta voimme hyvin pian mietiskellä tuota symboliikkaa. And then this blood moon is coming from that if we are in the position where this eclipse is seen, then the shadow of the earth is coloring the full moon the way that it reminds the color red. It might be even very red somewhere. Ja tuo verikuu tulee siitä, että maan varjo heittää varjon tuon kuun päälle ja se näyttää punaiselta riippuen eri mistä paikassa olemme maapallolla. And then this super moon, full moon, is coming from that moon is closer to the earth at this time. But it has been now, if we think about those blood moons, I remember already 2 years ago there started to be a series of blood moons. Jo 2 vuotta sitten muistan, kuinka alkoi jo näitä verikuita tulla. And in some tradition it is said that if we have 3 blood moons in a row, then it signifies very bad things for planet Earth or humanity. Muistan traditiossa, että jos on 3 verikuuta peräkkäin, niin se tarkoittaisi jotain huonoa. Well, we see we have huge challenges all the time for us. Me näemme kylläkin näitä haasteita koko ajan enemmän ja enemmän. Here we have the image where you can see which part of the world is going to see the full moon. And we actually see through the window the moon, and we see the shadow already taking a part from the full moon. Meille näkyy suoraan tuosta ikkunasta täysikuu ja sen toinen puoli on kyllä jo varjossa, eli se ei näytä aivan täydelle. So we can see that this process has been starting. Näemme, että tuo prosessi on nyt alkanut. And here in the northern Europe we see the process, and then the Americas are seeing the full process if there happen to be the sky open.
tuossa näemme kartalla, missä näkyy täysikuu ja tämä prosessi, että Etelä-Suomessa ei pitäisi olla ihan täyttä näkyvyyttä, mutta ainakin täällä meillä nyt tuo näyttää siltä, että pimennys on jo alkanut. So all over the Western Hemisphere we will look to the skies, kaikkialla läntisellä pallonpuoliskolla seurataan tuota tapahtumaa. But this eclipse is very important moments. Nämä pimennykset ovat hyvin tärkeitä hetkiä. We can think that they are indicating some initiatory energies. Me voimme ajatella, että ne ilmentävät joitakin vihkimysenergioita. It is of course when there is an alignment with the moon, earth and the sun, it always means more power. Aina kun meillä on tämä viritys, jossa on virittäytyneenä maa ja kuu ja aurinko, niin on kyse voimallisemmasta hetkestä. The moon itself is very important when we think about the sign Aquarius. It is Aquarius highest ruler. Ja tietysti kuu itsessään on tärkeä, kun puhumme vesimiehestä, sillä kuu on vesimiehen korkein hallitsija. We could ponder on what does it mean if we have the unsacred planet. We know that the moon is not planet but unsacred entity as a ruler. Voimme tietysti pohdiskella sitä, mitä tarkoittaa, jos meillä on epäpyhä olento hallitsijana. The earth itself and the moon, they are in different and special category, but then we have unsacred planets as well. Maa ja kuu tietysti ovat eri kategoriassa, mutta meillä on myös epäpyhiä planeettoja, jotka voivat olla hallitsijoita. For instance, we end up our zodiacal cycle into unsacred planet. Me itse asiassa lopetamme koko syklimme pyhään planeettaan, the Pluto. And that needs very much contemplation. Why do we have that? Ja lopetamme siis Plutoon, ja se vaatii paljon pohdiskelua, että minkä tähden näin on. So the Pluto is the highest ruler in the sign Pisces. Ja Pluto on korkein hallitsija kaloissa. We have also, when we think Sagittarius has the unsacred planet Mars. Jousimiehessä on epäpyhä planeetta Mars, korkein hallitsija. And then, what else do we have? And Scorpio. Yeah, but we have the highest ruler is Mercury. Earth, yes, in Gemini we have Earth, yes. So that is all. So we have the Gemini, and then I'm running through my head. Yes, we try to think with Michael, and then we have Sagittarius, we have Pisces, and those should be they are the hierarchical rulers. Of course, we have these unsacred planet rulers in different levels in every sign, or in signs. But this like having the highest ruler and unsacred object, then it is interesting to contemplate what does that mean. Kun meillä on epäpyhä objekti hallitsijana, koska se on harvinaisempi tilanne, meillä on nämä hallitsijat eksoteerisella ja esoteerisella tasolla merkeissä, mutta korkeimpina hallitsijoina niin vain näissä muutamissa merkeissä on syytä pohdiskella, että mitä se mahdollisesti tarkoittaa.
So now we will align with that process, what is going on, and the energetic moment that we have. Very special energetic moment. Nyt virittäydymme tuohon erityiseen hetkeen, pimennyshetkeen. DK is talking, Master Cool is talking to us about the importance to gather together when the time of the full moon is, and we will talk more about this later, but let us go into this meaning. Menkäämme nyt tuohon periaatteeseen, mitä tarkoittaa pimennys. What does it mean when the earth is coming between the sun and the moon? Mitä tarkoittaa se, että maaplaneetta tulee auringon ja kuun välille? Let us ponder on this. Pohdiskelkaamme tätä. I was just checking the moon, how does it look like at the moment, and it is like half of it is covered and the other half is like in that image you see. That is the kind of image that we see here in Finland at the moment. Tuo millä lailla nyt tuossa kuvassa näkyy, niin suunnilleen siltä näyttää tuolla taivaalla. So it is interesting to see this drama, celestial drama going on in our eyes. So this image is not, of course, correct in this one, but the idea that the half of the moon is covered. Tietysti tuo kuva on vähän toisinpäin, miten se täällä Suomessa on. But this moment, why these things are so important for us to understand, why should we gather together during the full moon time, is that we all are built from smaller lives, of smaller lives and from smaller lives. And these tinier lives are responding. They are called lunar lives, and they are responding to the energies which are
coming via the moon and the moon influence. Nämä pienemmät elämänmuodot vastaavat kuuhun ja kuun energioihin. They are called lunar lives, ja niitä kutsutaankin lunarisiksi elämiksi. And because we are here, one of the great jobs of us is to transform these lower lives into the towards the greater life and light. Ja meidän yksi tehtävistämme on transformoida näitä pieniä elämänmuotoja kohti suurempaa valoa ja suurempaa elämää. Here we have the keywords, the key idea for Aquarius. Tässä näemme avainsanat tuohon vesimiehen energioihin. Water of life am I poured forth for thirsty men. Elämän vesi minä olen vuodatettu esiin janoisia varten. And this men is of course humanity. Ja tuo englanninkielinen men tarkoittaa tietysti ihmiskuntaa, it's the old form. But this water of life is something beautiful and wonderful and so rejuvenating. Tuo elämän vesi tarkoittaa jotakin niin uskomattoman suuremmoista ja uudistavaa. So when we all come under the energies of Aquarius, we should think about this process. Think about the process from Capricorn, the Capricorn who is now gaining the keys of life. And this key is opening for us into the different place altogether to the source of water of life. Kauriissa me saavutamme elämän avaimen ja tämä elämän avain avaa meille oven elämän vesiin toisenlaiseen maailmaan, täydellisesti toisenlaiseen ulottuvuuteen. The water of life is pouring in the center of Eden or paradise. Tuo elämän vesi virtaa paratiisin keskuksesta taikka Edenin keskuksesta. It is the head center. Se on meidän pääkeskuksemme. On the top of our head center. These waters, these qualities are pouring out when we have become the world server. Nuo elämän vedet virtaavat meidän pääkeskuksestamme, kun me olemme tulleet, astuneet maailman palvelijoiksi. This to become a world server, tullaksemme elämän palvelijoiksi, we have to go through the rocky background. Meidän täytyy kulkea tuon hyvin kallioisen taustan tai kallioisen tason läpi. It is something that we are tested of climbing upon the mountain. Se on se, joka kasvaa, kun me kuljemme vuoren rinnettä ylös. These are the spiritual and even higher than pouring from the soul waters. Nämä ovat korkeampia kuin pelkästään sielusta virtaavia vesiä. It's the life which is pouring. Se on tuo elämä, joka virtaa.
That's something which we call the life. Tuo joku, mitä me kutsumme elämäksi. This prana, which is pouring from the sun and gives life to every single unit. Tuo prana, joka virtaa auringosta ja alkaa antaa elämä kaikille yksiköille. It takes for us until the third initiation before we start to go and before we are started to be initiated to these higher sources. Tarvitaan 3. vihkimystä ennen kuin me alamme päästä näihin korkeimpiin energioihin. We are the direct vehicle for that, the same way like the sun is shining over the moon face, which is now reflecting in full the sun. That is the stage when the matter itself has reached the point that it can actually carry forth these higher life force. Kun täysikuu heijastaa auringonvalon, me alamme saavuttaa sitä tasoa, jolloin aine on saavuttanut tason, että se voi heijastaa korkeampaa elämää. And then we become the world server. When we can take directly from the sun and not the prana which is circulating in the aura of the planet Earth. Silloin kun voimme ottaa pranaa suoraan auringosta, ettemme virtauta sitä ensin maaplaneetan auran kautta. When we think about Capricorn, Aquarius and Pisces, kun ajattelemme kaurista, vesimiestä ja kaloja, they are opening for us. That happens like in the time of Sagittarius. Sagittarius is the guardian of the gate. Jousimies on portin vartija ja siitä lähtien tapahtuu ikään kuin 2 tasolla asioita. When we are able to really respond to these higher impulses, which is related to the consummation of the, we can say, the pilgrim of a human soul, me voimme ajatella ikään kuin ihmissielun pyhinvaelluksen loppumisia, kun pystymme vastaamaan näihin todella korkeisiin energioihin. We should not be fooled when these 3 signs are. Meidän ei tulisi olla huiputettuja, kun nämä 3 viimeistä merkkiä ovat. We should really contemplate and trying to reach consciously these higher energies which these 3 signs are offering. In this sign, Aquarius, these universal energies are alive and effective. Vesimiehessä nämä korkeat universaalit energiat ovat läsnä. And we have to consciously breathe them in. Ja meidän tulee tietoisesti hengittää niitä itseemme. All of these are available, of course, all the time. Kaikkihan on koko ajan tarjolla. But there is something about the faculty of our head center that we consciously have to be alert. We have to gain so-called brain alertness. Not brain activity, but brain alertness. Meidän tulisi saavuttaa aivo hereillä olo, ei aktiivisuus aivoissa, vaan hereillä olo aivoissa.
about an hour we have the full moon. Reilun tunnin kuluttua meillä on täyden kuun hetki. So try to align yourself, uplift your consciousness. Nyt pyri tietoisesti korottamaan tietoisuuttasi. Begin to cultivate that inner attitude of poised recollectedness, which will lay the right foundation for further work of today and which will help to shift the focus of the attention from the objective to the subjective work. Ala harjoituttamaan rauhallisen keskittäytymisen sisäistä asennetta, joka antaa oikean pohjan tulevalle työlle tänä päivänä ja auttaa siirtämään huomion keskipisteen objektiivisesta subjektiiviseen työhön. It is an attitude more than an activity. Se on asenne ennemmin kuin aktiviteetti. Ponder on this phrase. Pohdiskele tuota lausetta. The sacred full moon approach belongs to the techniques of the path. Belongs to the science of approach. Tuo pyhä täyteen kuuhun lähestyminen kuuluu polun tekniikoihin. Ja se kuuluu lähestymisen tieteeseen. Which has been little known up to the present time, even to advanced disciples. Tätä on vähän tunnettu tässä ajassa edistyneidenkin oppilaiden piirissä. But which will be developed during the new age, under Aquarius, mutta joka tulee kehittymään uudella ajalla vesimiehen alaisuudessa. And all of this is telling how the humanity is little by little becoming the global citizen. Ja se kertoo siitä, kuinka ihmisestä alkaa pikkuhiljaa tulla globaali ihminen. And then universal citizen. Ja sitten pikkuhiljaa universaali ihminen. Our consciousness is then not anymore bound to earth. Tietoisuutemme ei sitten enää ole kiinni maan planeetassa. Also, we have to remember that majority is going to end the earthly career, the pilgrim upon earth, into the sign of Aquarius. Muistakaamme myös, että suurin osa ihmiskunnasta tulee lopettamaan maallisen taipaleensa vesimiehen merkkiin. That's why everything and all that what is belonging to Aquarius is worth to study. Sen tähden kaikki, mikä kuuluu vesimieheen, meidän on syytä pohdiskella. Reflect for a while the idea of world server. Pohdiskele nyt maailman palvelijan ajatusta.
hierarchy is also covered by Aquarius. Hierarkia hallitsee vesimies tai ilmentää vesimies. Aquarius is a group sign. Aquarius, vesimies, on ryhmän merkki. It's the sign of brotherhood and sisterhood. Se on veljeskunnan ja sisarkunnan merkki. From Leo, the individual energy is changing, transforming into the group understanding. Yksilökohtainen leijonan tietoisuus kasvaa nyt vesimiehessä ryhmätietoisuudeksi. In consciousness we are one unit. Tietoisuudessa me olemme yksi yksikkö. These unifying energies are so important at this time. Nämä energiat, jotka yhdistävät meitä ja rakentavat ykseyttä, on erittäin tärkeä tänä aikana. It is interesting to study what is happening in our humanity. Who are those who are now expressing inclusiveness and brotherhood and sisterhood? Ne, ketkä on mielenkiintoista katsoa, ketkä maapallolla ihmiskunnassa ilmentävät ykseyttä ja yhteenkuuluvuutta, sisar- ja veljesrakkautta. And who are those who are wanting to separate? Ja ketkä ovat niitä, jotka haluavat erillisyyttä? Who wants to build fences, borders, strengthen the separatistic ideas? Ketkä haluavat rakentaa muuria ja aitoja ja erillisyyttä? Let us now align horizontally with the energy of loving cooperation. Nyt virittäytykäämme horisontaalisesti rakastavassa yhteistyössä among sisters and brothers on earth, our co-workers. Virittäytykäämme nyt rakastavasti sisarimme ja veljimme, kaikin kanssatyöntekijöihimme, the workers of light, valon rakentajiin, and then horizontally, and then vertically, we align with the hierarchy, which is for us the prototype of the real brotherhood. Ja sitten virittäydymme vertikaalisesti hierarkian, joka on meille todellisesti veljeskunnan prototyyppi. And we are not struggling with the words of brother or men. We understand that it means the human kingdom, which is male kingdom. Me emme kompastele nyt näihin veli- ja mies-sanoihin, vaan ymmärrämme, että ihmiskunta on maskuliininen luomakunta. And let us try really sense the quality which is pouring from the Aquarian brotherhood, the hierarchy, the great white brotherhood. Ja virittäytykäämme tuon elämän virta energiaan, joka virtaa suuresta valkoisesta veljeskunnasta.
This magical moment for us is really important to realize that these forces which are alert all the time they will use also this moment to work behind the scenes. Meidän on syytä tietää, että ne voimat, jotka jatkuvasti tarkkailevat, ovat hereillä yhtä lailla tälläkin hetkellä ja ovat valmiita työskentelemään. The counterforce is very alive at this moment. Vastavoima on erittäin tietoinen tällä hetkellä. When we strengthen our lines during these kind of times of the full moons and other particular planetary moments, every time we strengthen the group work, aina kun olemme yhteydessä tällaisena maagisena hetkinä ja myös erityisenä planetaarisena hetkinä, niin me vahvistamme ryhmätyötä. And we are aware of the work which is done behind the scenes. Olemme tietoisia työstä, mitä tehdään verhojen takana. The great ones are focused at this time as well. Pyhät ovat fokusoituneita yhtä lailla. So we will salute those great ones who are the directors of the race. Keskittäydymme näihin pyhiin, jotka ovat rotujemme ohjaajia. Yesterday we were ending our meditation work in sacred pentagram full moon approach that we came with the group and we were standing behind the door. Eilen lopetimme pyhän pentagrammin lähestymisessä siihen, että kokoonnuimme oven taakse. We focus to the state of consciousness which can be carried forward. Keskittäydymme tietoisuuden tilaa, jota voidaan ylläpitää. No matter what may be the outer activity or interests. Huolimatta siitä, mikä on ulkoinen aktiviteettimme tai kiinnostuksen kohteemme. It involves no outer silence. Se ei myöskään edellytä ulkoista hiljaisuutta. Or cessation of any normal behavior. Eikä minkään ulkoisen käyttäytymisen keskeyttämistä. It is, as we were saying, the attitude. Se on, kuten sanoimme, asenne. It is part of the training which has for its goal the living by the disciple of a dual life. Se on osa harjoitusta, jonka päämääränä on oppilaan eläminen kaksinaisessa elämässä. A life of active participation in world affairs. Elämä, joka on maailman asioihin aktiivisesti kiinnittynyt. And a life of intense mental and spiritual preoccupation. Ja syvää mentaalista ja henkistä keskittäytymistä.
we recognize the light which is pouring from hierarchy. Huomioimme valon, joka virtaa hierarkiasta. And how the light is increasing. Ja kuinka valo vahvistuu. DK says, Mestari DK sanoo, it is interesting fact that at the time of the full moon, it is almost as if a door suddenly opened wide, what at other times stands closed. On mielenkiintoinen asia, että täydenkuun aikaan on kuin äkkiä avautuisi avoin ovi, joka muina aikoina on suljettu. Through that door, ingress is possible. Sen oven kautta sisäänpääsy on mahdollista. Through that door or opening, energies can be contacted which are otherwise shut off. Tuon oven ja sen avautumisen kautta voidaan olla yhteydessä energioihin, jotka ovat muutoin pois suljettuna. Ponder on that. Through that door, the energies are pouring at the time of the full moon, which are in normal times shut off. Täydenkuun aikana tuon avoimen oven kautta virtaa energioita, jotka muutoin on pois suljettu. Through that door, approaches can be made to the planetary hierarchy. Tuon oven kautta voidaan lähestyä planetaarista hierarkiaa. And to reality which are at other times not possible. Ja todellisuuksia, jotka muutoin eivät ole mahdollisia. He says, hän sanoo, make a most definite effort during these days, 2 days prior and 2 days after, and step up your consciousness a little higher. Näiden 2 päivän aikana ennen ja jälkeen täyttä kuuta. Pyri ehdottoman määrätietoisesti nostamaan tietoisuuttasi vähän korkeammalle. At each of the 3 spiritual points during each day. Ja myöskin jokaisen 3 henkisen hetken hetkellä jokaisena päivänä. At the early morning meditation, aamumietiskelyssä, the noonday recollection, keskipäivän mietiskelyssä, and at the sunset hour of contact, ja auringonlaskun aikaan. And this means if you follow instructions correctly, that you subject your subtle bodies to these points of spiritual stimulation, and that you do it consciously. Tämä tarkoittaa, että seuraat ohjeita oikein ja olet yhteydessä hienompien kehosi kautta näihin henkisiin stimulaatioihin, pisteisiin. Ja myöskin, että teet sen tietoisesti. Then at some hour in the day of the full moon, but prior to the exact hour, if that hour is not possible, then do it other time. Sitten jonain hetkenä täydenkuun päivänä, mutta ennen täydenkuun hetkeä, jos muu aika ei ole mahdollista. We will follow the certain procedure. Me seuraamme määrättyä askelmaa. We center the consciousness in the head. Keskitämme tietoisuutemme pääkeskukseen.
Imagine yourself as retreating even more consciously within towards that point of contact where personality soul and the teacher in the world of souls can meet and become as one. Näe mielikuvassasi vetäytyväsi vielä tietoisemmin sisäisesti kohti sitä yhteyskohtaa, jossa persona, sielu ja opettaja sielujen maailmasta kohtaavat ja tulevat yhdeksi. Master DK has said that he will help everyone during the full moon time. Mestari DK on sanonut, että hän auttaa jokaista täydenkuun aikana. So we will align with him. Virittäydymme häneen. And the hierarchy ja hierarkiaan. And we salute in our hearts the Johans. Ja nyt tervehdimme sydämissämme Johaneita. Salutations to Master Moria. Salutations to Master Kutumi. Salutations to Master Paul the Venetian. Salutations to Master Seraphis Bey. Salutations to Master Seraphis Bey. Salutations to Master Hilarion. Salutations to Master Jesus. Salutations to the unnamed seventh ray Johan. Salutations to the three great ones, the Bodhisattva, Manu, and Mahachohan. Salutations to the Lords of Liberation in Shambhala.
Salutations to the three Buddhas of activity. Salutations to our Father in Shambhala. Tervehdimme myös isämme Shambhalassa. We salute the Christ, the Master of all masters, our elder brother. Tervehdimme Kristusta, mestareiden mestaria, meidän vanhimpaa veljeämme. The head of hierarchy, hierarkian päätä. And we align with his mission to save and redeem humanity. Virittäydymme hänen missionsa pelastaa ja vapauttaa ihmiskuntaa.
We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And we welcome His presence. Ja toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. So he sent 2 of his disciples, telling them, Go into the city, and a man carrying a jar of water will meet you. Follow him. Jeesus lähetti matkaan 2 opetuslastaan ja sanoi, Menkää kaupunkiin, teitä vastaan tulee siellä mies, joka kantaa vesiruukkua. Seuratkaa häntä. That is said to be the sign, how the Christ is teaching his disciples and telling about the symbol of the coming age. Tästä sanotaan, että se on kohta, jossa Kristus opettaa oppilaitaan tulevasta ajasta ja tulevan ajan symbolista. The symbol is going to be the water carrying man ja symboli on vettä kantava mies. This whole water belongs to the time of the Jesus. Tuo vesi kulkee Jeesuksen ajalla mukana monessa symbolissa. The time of the John the Baptist, it is said that he was baptized by the water. Johannes Kastajan ajalla hänet kastettiin vedellä. But he has said that it is not going to be so anymore. You are going to be baptized by fire. Ja hän sanoi, että niin ei tule olemaan enää, vaan teidät kastetaan tulella. We all are now in the time of the forerunner. The group John the Baptist is active. Me kaikki elämme nyt edelläkävijöiden aikaa ja elämme tuota ryhmä Johannes Kastajan aikaa. Let us contemplate what is that, what we are ought to do as the group John the Baptist. Pohdiskelkaamme, mitä meidän tulisi tehdä, kun me olemme ryhmä Johannes Kastaja. What are we here to prepare? Mitä me olemme täällä valmistamassa? What is our duty? Mikä on meidän päämäärämme, mikä on meidän velvollisuutemme?
The call is going out from every ashram to all workers to close their ranks and to stand together in the closest comradeship of loyalty and understanding. Kutsu käy joka ashramista kaikille työntekijöille sulkea rivensä ja seistä yhdessä lojaalisuuden ja ymmärtämyksen läheisessä toveruudessa. The challenge is for them to subject themselves. Haaste heille on alistaa itsensä. And by that I mean their personalities. Ja sillä tarkoitan heidän persoonallisuuttaan. To a drastically applied self-discipline. Tiukasti sovellettuun itsekuriin. To a purifying process. Puhdistamisprosessiin. And to effect those reforms within their own natures which will make them more effective instruments in service. Ja saada aikaan niitä parannuksia omassa luonnossaan, jotka tekevät heidät tehokkaammiksi välineeksi palvelemisessaan. We talk about how in Aquarius the head center becomes the center, very powerful and important center. Puhuimme jo siitä, kuinka pääkeskuksesta vesimiehessä tulee tärkeä ja voimallinen keskus. When the energies are developing further, the urn, the water urn, is lifted from the shoulder on the top of the head. Tuo uurna, vesiuurna nostetaan energioiden kehittyessä pään päälle. Also, when we talk about Aquarius, we have to remember that when we have the time of the full moon, also the cross, the fixed cross is going to be activated. Kun meillä on nyt täydenkuun hetki, vesimiehessä myös tuo kiinteä risti aktivoituu. Taurian, Leo and Scorpio energies are also involved. Härän ja Skorpion ja Leijonan energiat myös vahvistuvat. The movement is towards universality, union and brother sisterhood. Me kuulemme kohti universaalisuutta, ykseyttä ja sisar- ja veljeskuntaa. Let us imagine how the band of brothers and sisters onward move, hand in hand. Näkäämme, kuinka sisaret ja veljet, tuo yhdysside kaikkien meidän välillä, pitää yhtä ja me vain kuljemme eteenpäin. We onward move into deeper and deeper service.
Me kuljemme yhä vain syvempää ja syvempää palvelusta kohti. Amor viva que tiernamente hieres de mi alma en el más profundo centro. Es ya no eres, esquiva y si quieres rompe la tela de este dulce encuentro, de este dulce encuentro. Hoy amor vivo, que eternamente eres de mi alma en el más profundo centro. Ya no eres, esquiva, si quieres rompe la tela de este dulce encuentro, de este dulce encuentro. Oh, and that burns to hear, oh, more than pleasant food, and oh, soft hand that beckons to touch most delicate, serene and pure. Let us now again remind ourselves of this portal of angels in the heavens. Virittäytykäämme tuohon enkelten porttiin taivaissa. One of the corners is Cygnus, the swan. Yksi tuon portin kulmista on Cygnus, joutsen. This great constellation is behind the first decade of Aquarius, where we are at the moment. Ensimmäisen vesimiehen dekanaatin takana on Cygnus, joutsen. This Cygnus, the swan, is also called the Northern Cross. Ja joutsenta kutsutaan myös pohjoisen ristiksi. The eclipse moments are kind of initiatory moments. Pimennyshetket ovat eräänlaisia vihkimyshetkiä. Let us align very consciously to Cygnus. Virittäytykäämme Cygnukseen erittäin tietoisesti.
and the idea of cross and initiation. Ja vihkymyksen energiaan ja vihkymyksen ideaan. The world group is standing upon the cross. Maailman ryhmä seisoo ristillä. Crossroad, risteyskohdassa. What is that, what you are choosing? Mikä on se, mitä sinä valitset? Breathe in consciously these powerful energies. Standing in full alignment with the high ones, those who can shine the light. Virittäydy ja ole tietoisessa yhteydessä heihin, jotka voivat jo säteillä valoa. Who are full light, jotka ovat täyttä valoa. Who are real world servers, jotka ovat todellisia maailman palvelijoita. The Christ, the prototype or perfected man among us. Kristus, joka on täydellisen ihmisen prototyyppi. Hänen läsnäolonsa meissä. What is that what we are choosing? Mitä on se, mitä me valitsemme? Cygnus, the beautiful swan. Cygnus, tuo kaunis joutsen, which is one symbol of transformation. Joutsen, joka on yksi transformaation symboli. The ugly duck, tuo ruma joutsenen poikanen. Who is transformed into the majestic bird, joka transformoituu majesteettiseksi linnuksi. In this first decade is related sacrifice. Tähän ensimmäiseen dekanaattiin liittyy uhrautuminen and the love ja syvä rakkaus. The mythology is telling about several stories about, very often about the chariot of the sun. Mytologiassa on monta tarinaa, joka liittyy auringon kulkuvälineeseen. And the accident what is happening, ja onnettomuuteen, joka tapahtuu. Two friends, two twins are separated, the other is falling from the chariot. Toinen, joka tippuu näistä vaunuista, auringon vaunuista. And the other one who is mourning, ja toinen, joka suree ja kärsii. And is transformed into the swan, ja joka muuntuu sitten joutseneksi. During this, if we can really respond to these energies, we can transform ourselves into the swan. Näissä energioissa me voimme muuntaa itsemme joutseneksi, if we really respond the higher call of our inner real self, the highest self. Jos me todella vastaamme sisäisen
korkeamman itsemme kutsuun ja toiveisiin. It is really worth of contemplating deeply during the time of when the sun moves through the first decanate. On todella otollista pohdiskella, kun aurinko kulkee ensimmäisen dekanaatin läpi. In Hinduism, there is the moment during the morning around 4:30 to some minutes past 5 a.m., which is called the moment of Brahma Muhurta, which translates the moment of the universe. Hindulaisuudessa sanotaan, että on noin 4:30 aikaa, vähän 4:10 aika aamulla, jota kutsutaan Brahma Muhurtaksi, eli universumin hetkeksi. And this is correlating with the Cygnus constellation. Ja se on yhteydessä Cygnuksen konstellaatioon. It is very high auspicious time to do any task or start the day. Se on hyvin otollinen hetki aloittaa joku ponnistus tai tehtävä ja aloittaa päivä. But it means also it's like a universal Brahma Muhurta, the moment of the universe when the sun moves through the first decanate. Mutta se on myöskin erittäin otollinen aika, kun aurinko kulkee ensimmäisen dekanaatin yli. To really start now something. Put that forward. Aloittaa jotakin ja viedä se eteenpäin. We keep these in our minds, helping us to go further into our service. Pidämme nämä mielissämme, kun menemme syvemmälle omaan työhömme. And now again, we align with the Sagittarius. Viritämme nyt vesimieheen. And we imagine how we are standing before a golden or ivory door. Kuvittelemme seisomamme kultaisen tai norsunluun värisen oven edessä. See that door slowly open. Näet tuon oven hitaasti avautuvan, revealing a long, low room with 3 windows. Paljastaen pitkän ja matalan huoneen, jossa on 3 ikkunaa. One looking east and one looking west and one looking north. Yksi itään, yksi länteen, yksi pohjoiseen. There is a door, and then low carved chair. On ovi ja matala kaiverrettu tuoli. Looking towards you, mutta katsoen sinun päin. And there you may visualize your Tibetan brother in deep meditation. Ja siellä voit visualisoida tiibettiläisen veljesi syvässä meditaatiossa. Seeking to contact you, ottaen sinun yhteyden. And all for whom he is a teacher, ja kaikkiin niihin, joille hän on opettaja and responsible, ja vastuussa.
Picture yourself as advancing slowly up the long room and then standing before him. Näe nyt itsesi etenemässä hitaasti tässä pitkässä huoneessa ja seisomassa hänen edessään. See also your group brothers standing with him. Näe myös ryhmäveljesi seisomassa hänen kanssaan. Then each of you constitute himself an imagination as spokesmen for his group and offer the group in service. Ja sitten jokainen teistä voi asettaa itsensä mielikuvassaan ryhmänsä puhemieheksi ja tarjota ryhmän palvelusta. And deep consecration to the service of the plan. Ja syvään vihkimiseen suunnitelman palveluksesta. We welcome the full moon ja toivotamme tervetulleeksi täyden kuun. The sun which is shining upon the moon face. Aurinko, joka loistaa kuun pinnalla. And we start silence. Ja aloitamme hiljaisuuden.
sacrificial fire focused within the fiery will of God, and thus I stand. Stand in the revolve and tread this way the ways of man, and know the ways of God, and thus I stand, and thus I stand. Happy Aquarian full moon. Ja oikein hyvää vesimiehen täyttä kuuta. Each month when we follow and when we think about this sacred approach, we have to very consciously then look what happened, and consciously we envision what will happen. Joka kuukausi meidän tulisi täyden kuun aikana tietoisesti katsoa, mitä on tapahtunut, ja sitten visualisoiden suunnitella, mitä tulee tapahtumaan. So now let us make careful analysis from the past month. Nyt tehkäämme tarkka analyysi edellisestä kuukaudesta of our success and failure to carry out the discipline. Meidän menestymisestänne ja epäonnistumisestamme suorittaa tätä harjoitusta. Let us note exactitude in our reactions. Huomatkaamme with exactitude all reactions. Huomioikaamme tarkasti kaikki reaktiot. Results and phenomena, lopputulokset ja ilmiöt. How did we succeed during the time of the Capricorn energies? Kuinka onnistuimme kauriin energioissa?
Let us contemplate that. Ja pohdiskelkaamme nyt tätä. What did we learn last month? Mitä opimme edellisessä kuukaudessa?
And now turn your inner eyes towards the coming month. Nyt käännä sisäiset silmäsi kohti tulevaan kuukauteen. During these coming 2 days, we are having certain programs, the sacred pentagram program for the full moon approach. So we will have tomorrow 6 p.m. GMT, and then also on Wednesday we have also on 7 p.m. GMT. Ja huomenna on kello 20 ja sitten keskiviikkona kello 21 pyhän pentagrammin täyden kuun lähestyminen. DK is advising us to become all the time more and more aware during the time of the full moon and consciously work like all the other time during the month is to prepare for the next full moon. Ikään kuin kaikki kohdistuu tulevassa kuukaudessa tulevaan täyteen kuuhun. It teaches us to be mentally reoriented and focused. Se opettaa meidät mentaalisesti uudelleen orientoitumaan ja keskittäytymään. To keep detached from the brain activity. Ja pitäen erillään aivojen aktiivisuuden. And yet at the same time to preserve the waking brain attentiveness. Ja kuitenkin samaan aikaan säilyttäen valveilla olevana aivojen valppauden. The resultant effects, reactions and the registering of any realization must be noted for the 2 days succeeding the time of the full moon. Tulokset ja siitä tulevat vaikutukset ja reaktiot ja mitkä tahansa havainnot tulee rekisteröidä täyttä kuuta seuraavien 2 päivän aikana. For the seeping through of information and knowledge is often a slow process, sillä informaation ja tiedon vuodattuminen on usein hidas prosessi, owing to the adequate alignment of the bodies, johtuen kehojen riittämättömästä virittäytymistä. So during these coming days we will still continue our process. Try to gain the understanding what was happening, what is happening. Pyrimme ymmärtämään mitä tapahtuu ja mitä tulee tapahtumaan. And again we will continue our meditation work. Jatkamme tätä mietiskelyä, imaginative meditation, mielikuvaa pohtain mietiskelyä. Mielikuvan pohjautuvaa mietiskelyä. So before the full moon we were seeing ourselves standing before the master. Ennen täyttä kuuta näimme itsemme seisomassa mestarin edessä. And now we imagine that we see Master rising from his chair. Nyt näemme mestarin nousevan tuolistaan. And now as a group we face the east. Ja nyt ryhmänä käännymme kohti itää. And together we say the great invocation.
Ja yhdessä lausumme suuren invokaation. And we try to say this invocation as consciously as possible. Ja pyrimme sanomaan suuren invokaation niin tietoisesti kuin mahdollista. And we say that in English. Sanomme tämän englanniksi. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. Let light and love and power restore the plan on earth. Valo, rakkaus ja voima palauttakoot suunnitelman päälle maan. From being the world initiate in Capricorn, the disciple becomes an incarnated world server in Aquarius. Ollen maailman vihitty kauriissa, oppilaasta tulee inkarnoitut maailman palvelija vesimiehessä, and later a world savior in Pisces, ja myöhemmin maailman pelastaja kaloissa. Let us now all concentrate to this group effort to really serve. Keskittäytykäämme nyt kaikki ryhmä ponnistukseen todella palvella. Let us put our intention for this coming month that we really try to become better and better in serving. Pankaamme
tähän tulevaan kuukauteen tavoite, että pyrimme tulemaan koko ajan paremmaksi ja paremmaksi palvelijaksi. The sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events and bring to light the love that underlies the happenings of the time. Let vision come and insight. Let the future stand revealed. Let inner union demonstrate and outer cleavages be gone. Let love prevail. Let all men love. Thank you, dearest friends. Kiitämme kaikkia rakkaita ystäviämme. Thank you for being present and participating. Kiitämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. We focus upon the group during this month. Keskittäydymme ryhmään tässä kuukaudessa. We understand that the group is not those who are upon the physical incarnation. Ymmärrämme, että ryhmä ei myöskään ole se, joka on fyysisesti inkarnoitunut. We have these secret and mysterious lines with each other. What is that truth behind us? Why and how we came together? With whom we formed the group? Mikä se salaisuus on? Miksi ja kuinka tulimme yhteen? Mikä on meidän oma ryhmämme? And then in the end we are just one great group, one big human family. In and out, horizontally and vertically. Ja lopussa me sitten olemme vain yksi ainoa ihmiskunta, ihmisryhmä. Horisontaalisesti ja vertikaalisesti. So we keep during these coming 2 days the sacred work and try to
be as much as aligned we can, and we are training ourselves to this discipline. Opetamme itseämme tähän kurinalaisuuteen ja pyrimme oppimaan olemaan tietoisia. And for that we say good morning from Finland and good night for some of you. Täällä toivotamme teille kaikille oikein hyvää huomenta ja tätä päivää. And let us continue serving. Ja jatkakaamme palveluamme. Now namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä.